pienen testiä, jos ei tää sitten toimi, niin sitten me vaan kuitenkin polkastaan käyntiin. Joulu kulkuen nyt kulkee näin, tässä kinossa lonkia päin. Nää koirat pikkuiset, pörröturkit pehmoiset ja isot koirat, pystykorvat, tassut karvaiset. Ja joulurauhaa kohta kuulla saa, sen Aki eläimille julistaa. Voi miten ilon tunteen saa, kun koirat nää tassuttaa, kohta joulurauhaa kuulemaan. Semmosta. Niin, mutta tervetuloa kaikki ihmiset ja koirat tänne. Tää on 15 kerta, kun julistetaan eläimille joulurauhaa Raahessa. Ja aluksi tätä eläinten joulurauhaa julistettiin tuolla Härkätorin puistossa, kunnes sitten sieltä se esiintymislava lähti. Itse on ollut, niin unohdin sanoa, että mä oon Takkusen Päivi. Olen tässä häärinyt melkein koko ajan mukana, mitä näitä joulurauhajuttuja on pietty, että taisin silloin joskus tämä idea ilmoille heittää ja se on kantanut hedelmää näihin päiviin asti. Ja tosiaan sieltä Härkätorin puistosta sitten siirryttiin tuonne Langin kauppahuoneen takapihalle pitämään näitä joulurauhatapahtumia. Ja se oli aika kiva sattuma, koska siellä Langin rakennuksessa on ollut ihan ensimmäinen Raahen löytöeläinkoti. Nyt mulla ei ole tässä niinku ihan vuosilukua enää eessä, mutta hämärä muistikuva, että se on ollut 2001, kun Raahen löytöeläinkoti on perustettu. Ja se tosiaan perustettiin sinne, missä on Langin kauppa. Meillä on keskiviikosta sunnuntaihin yleensä ilmaisia elokuvia ja kaikkea tällaista kivaa yhteisöllistä happeningia. Ihana nähdä teitä näin suurlukuisena ja juuri tuossa Markolle tuossa sanoin, kun oltiin vierekkäin katsomassa kun tulitte, että tää on mun mielestä kyllä se paras marssi. Nyt on ollut aika monta repivää marssia, niin tää on sellainen, johon varmasti kaikki voi yhtyä. Jes, mutta hyvää joulua ja käykää katsomassa tuolta Sofialla jouluelokuvia. Meillä on tosi paljon eri ikäisille. Ja klökejähän on täällä tarjolla tuolla kioskilla. Ja sitten jos haluaa käydä sisällä lämpimässä juomassa. Meillä on tässä joulurauhajulistuksessa yleensä ollut Rannikon 4H-yhdistykseltä toiminnanjohtaja Riikka Mannila kertomassa Raahen löytöeläinkodin terveiset, mutta tällä kertaa hän oli estynyt. Nyt mä oon saanut nämä terveiset sitten sähköpostilla ja välitän ne nyt tässä. Luen tämän Riikalta saamani viestin. Joulutervehdys löytöeläinkodilta. Jälleen kerran löytöeläinkodilla on ollut vaiherikas ja työntäyteinen vuosi. Kissoja on tänä vuonna vastaanotettu 117 kappaletta, pupuja 2 kappaletta sekä 1 kyyhky. 16 pentua on syntynyt löytiksellä. Omaan kotiin takaisin on päässyt 23 kissaa ja kyyhky. Uuden kodin on saanut 44 kissaa ja 2 pupua. Tällä hetkellä löytiksellä on huimat 47 kissaa, joista 10 on kissanpentua. Loppusyksy ja alkutalvi on ollut erittäin kiireinen ja kissoja on tullut ovista ja ikkunoista. Kissojen leikkauttaminen ja siruttaminen olisi edelleen todella tärkeää, että kissat eivät synnyttäisi luontoon ja omistaja löytyisi nopeammin. Kissoja on tällä hetkellä todella paljon tulossa kotia etsimään. Löytöeläinkodilla kaivataan aroille kissoille sijaiskoteja sekä uusia vapaaehtoisia eläintenhoitajia varsinkin viikonlopuille. Tänä vuonna mykoplasmaa eli kissaflunssaa on ollut ennätys paljon löytöeläimillä
Ja löytöeläinkodille on tullut huomattavat lisäkulut tautien testaamisesta ja kissojen lääkitsemisestä, esimerkiksi pitkät antibioottikuurit mykoplasmaan. Yksityisten ihmisten lahjoitukset ovat meille kullan arvoisia. Ilman niitä emme selviäisi. Lämmin kiitos jokaisesta avustuksesta. Nyt loppuvuodesta tarvitsemme teidän apua taas paljon. Löytis on muuttamassa Mainingin tiloihin ja kaikenlainen muuttoapu on tarpeen. Esimerkiksi kuljetus, kantoapu, pakkaus ja niin edelleen. Lisäksi tarvitsemme apua häkkien rakentamisessa ja myös rahallista apua tarvikehankintoihin. Moni onkin jo ilmoittautunut auttamaan ja olemme todella kiitollisia kaikesta avusta. Löytiksellä on myynnissä muun muassa pieniä käsitöitä, 4H-kalentereita ja Löytiksen kissoista valokuvattuja joulukortteja. Myös lahjoituksia voi tuoda esimerkiksi ruokaa, hiekkaa, pyyhkeitä ja petivaatteita. Lisäksi useammassa kaupassa on Löytiksen lahjoituskärryt, johon voi käydä ostamassa. Löytiksen joulupuu löytyy tänä vuonna Mustin ja Mirrin myymälästä, josta voi hakea valitsemallesi kissalle joululahjatoiveen ja toteuttaa sen jouluksi. Lämmin kiitos kaikille, jotka ovat vuoden aikana auttaneet Löytiksen kissoja ja tukeneet toimintaamme. Erityiskiitokset Eläinsuojeluyhdistyksen väelle, jotka auttavat ja tukevat Löytistä aktiivisesti. Löytöeläinkodin väki kiittää kaikkia vuoden aikana meitä auttaneita ja toivottaa kaikille sekä ihmisille että eläimille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisin Riikka Mannila, Rannikon 4H-yhdistyksen toiminnanjohtaja. Ja mitä tulee tuohon Eläinsuojeluyhdistyksen tukeen Raahen löytöeläinkodille, niin on tosiaan koko ajan kuljettu rinnalla. Alunperinhän Seuraahe perusti löytöeläinkodin ja myöskin ylläpiti sitä yli 10 vuotta. Tänä vuonna, koska tosiaan on tommonen iso muutto ja muutos tulossa löytöeläinkodille ja siellä tarvitaan ennen kaikkea rahaa, niin Seuraahe tänä vuonna lahjoittaa joulurahaa 1000 euroa. Aplodian paikka. On tärkeää, että jouluna ja muulloinkin kaikki saavat olla omia itseään rauhallisessa paikassa. Metsässä on eläimiä, on jos minkälaista. On karhua ja hirveä ja kovakuoriaista. Ei lintu osaa madella, eikä käärme lennä. Monin tavoin eläin saattaa pitkin metsää mennä. Jotkut liikkuu päivällä ja jotkut pimeässä. Jokaisenhan täytyy käydä ruokaa etsimässä. Talossa ja pihamaalla liikkuu koira, kissa ja hiiriperhe rapistelee talon kellarissa. Miten tätä kuvailisin? Sanotaanko vaikka, jokaiselle eläimelle löytyy oma paikka. Kiitos Kirsi. Tällä lavalla, paitsi että on pikkupoika, mutta täällä näkyy olevan tämmönen kaunis koira kuin Lumene. Aki, mikäs on Lumenen tarina? Lumene taisi saada kesäkuussa semmoisen joululahjan, minkä saa vaan kerran elämässä. Joo, Lumene muutti meille kesäkuun 17. päivän Romaniasta. Eli Lumene on Rescue-yhdistys Kulkurit kautta. Joo, kulkureiden kautta. Joo, ja Lumene on mitenkä hänellä on mennyt nyt täällä Raahessa? Onko tottunut ihan elämään ja olemaan? Ja niin kuin näkyy, niin se ottaa kyllä hyvinkin rauhallisesti. On todella, siinä on meille tullut 27 kiloa kultaa. Olipa ihanasti sanottu, ja tosiaan näyttää ottavan aika lunkisti, ja Lumene taitaa olla sellainen merenkävijäkin, kun ollaan merikaupungissa, niin Lumene on tottunut jo merilläkin käymään. Joo, aluksi oli vähän haastetta nousta veneeseen, mutta sehän rakasti lajia niin kuin me kaikki muukin. Kyllä. Ja sitten semmonen pieni tai ei niin pienikään, vaan tosi iso
juttu tuli tässä hiljattain ilmi, mihin on ihan ymmärrettävä selitys Lumenella, että kun kaikilla koirilla ei nämä lähtökohdat ole kauhean kauniit ja lämpimät ja ihanat, että Lumenne on osoittautunut paukkuoraaksi koiraksi, eikö? Joo, kyllä, ja siinä lähtöselvityksessä siltä poistettiinkin jotakin haulia tuolta niskasta. Niin ilmeisesti se on ollut aika lähellä ampumista osumaankin saanut. Kyllä, että siinä on kyllä selitys löytyy, miksi hän pelkää pauketta ja ilotulitteita. Ja en nyt malta olla tässä sanomatta, että kyllä ihan minun mielestäni todellinen eläinten ystävä jättää ilotulitteet kauppaan, jolla kaikki ei pelkää, mutta monet pelkää. Ja tosiaan niin kuin esimerkiksi Lumene pelkää ihan syystä, että hän on joutunut ammutuksi siellä, mistä hän on tullut, mutta hän on onneksi selvinnyt. Ja hän on käynyt eläinlääkärissä ja on tarkistettu, että niistä mitä siellä kehossa vielä on, niin niistä ei ole nyt niin kuin vaaraa hänelle. Voit, Aki, ruveta aukaisemaan joulurauhakääröä ja otetaanpas tämä arvovaltainen julistus tähän sopivasti. Tämä on aina ollut tämmöinen hyväksi haukuttu tapahtuma, niin nyt kuulostaa taas olevan hyväksi haukutaan. Täten julistetaan kaikille eläimille, metsän eläimille, koti- ja karjaeläimille, taivaan linnuille, jyrsijöille, pikkueläimille ja lemmikeille joulurauha. Ja älköön kukaan tulko mistään syystä tämän eläinten joulurauhan rikkojaksi, joka tämän eläinten joulurauhan sopimattomalla tai laittomalla tavalla rikkoo ja eläinten joulurauhaa häiritsee. Hävetköön, tutkoon tekoaan sydämessään tai saakoon rikkomuksestaan lainmukaisen rangaistuksen. Joulurauhaa teille kaikille.